Tuossa näkyy niinku useampi iso tai isohko taimen vähintäänkin. Pyörii tuossa montussa. Tää on tuolla parkissa, aivan niinku koululaiset jonottais ruokalla. Siellä alta. Nyt on. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nyt oli lähellä käydä jo. Siellä kiehuu oikeasti noit. Siellä on ainakin 20. Nyt alkoi kalaa tarttumaan. Se on uusi Fisketur seikkailu alkamassa. Tällä kertaa taas kanoottihommia. Tosin tällä kertaa ei kannettu kanootteja tänne alkupisteelle, nimittäin oli semmonen 15 kilon siirtymä. Ja saatiin mönkiä kyyti. Mönkiä toi meille kanootit tänne ja kamppeet. Ja täytyy sanoa, että on pikkasen rikollinen olo siinä mielessä, että mä en ottanut yhtään kävelyaskel tänne. Eli on sen verran polvi vaivannut, niin pääsin mönkkärin kyydillä tänne. Pojat käveli tänne 15 kilsaa, mutta sen verran omaa tuntoa helpotti, että ei teilläkään onneksi rinkkaa ollut selässä, että pikkurepuilla ja juomapulloilla. Mutta meillä on viikko tässä edessä. Lähdetään kanooteilla tuonne suuntaan. Sysim. Sitten lähtee reissu liikkeelle. Ja nyt ei ole vielä ihan tarkkaa tietoa, että mihin jäädään ekaksi yöksi, että ainakin tää järvi melotaan yli. Ehkä jäädään tuonne toiselle rannalle tai sitten siitä vielä ylitetään vähän pidemmälle ja seuraavalle järvelle, mutta sen näkee sitten. Ilta viilenee, mutta se jäi tuossa alkuspiikissä sanomatta, että nyt on niin kuin poikkeuksellisen kuuma, ainakin ensimmäiset päivät tiedossa, että autolta kun lähdettiin, niin mittari näytti 30 astetta. Onneksi tänne tunturiin päin vähän viileni ja tietysti illalla viileni muutenkin, mutta veikkaan, että nukkumisen kanssa voi olla tekemistä tässä parina ekana yönä ainakin. Tietenkin saattaa pikku kosteus olla aamulla, mutta nehän kuivaa. Tepollako oli joku tärppi? Kärppitelosta on kärki siellä vissiin. Joo, meillä oli vaan pari pohjatärppiä. Joo, hetken aikaa oli kiinni, mutta en päässyt yhtään näkemään, että minkä kokoinen, mutta iso se oli. Ja minähän vien. Joo, ei tän pidemmälle nyt tälle illalle melottukaan. Päästään hyödyntämään nämä viileät tunnit ennen kuin huomenna taas lähtee lämpö nousemaan kohti 30. No ei onneksi täällä tunturissa ehkä ihan 30. Mutta hellelukemia varmaan paukutellaan huomenna. Joo, siinä pinto ihan rannassa nyt Karri nappaisi. Multa lähti rannasta juoksemaan sieltä. Eikö se tässä kohtaa ole? Siinähän se oli. Teltat on pystytetty. Puhuttiin, että on erikoinen keli tai erikoinen fiilis olla ensimmäisessä leirissä, kun ei ole oikein semmonen rähjääntyinen hikinen olo. Jos sitä kerran näinkin. Ei sitä kai aina tarvii olla ihan hikipäässä. Melkein niinku hampaittenpesun valmius ja patja pumpattu ja makuupussit valmiina, mutta rupes kalaa pintohmaan tuossa rannassa ja jotenkin semmonen kalakiima noin. Maito ja sitten paapaamaan. Joo, kyllä täällä on mahtavaa. Mulla oli kalaa tossa metrin päässä rannassa. Niinku Deep Blue Sea. Metrin päässä rannassa. Mulla lähti tuosta liikkeelle, se ihan oikein mulahti. Se oli kans ihan rannassa. Shika iso. Vielä sitä kaloja on päällä. Oo. Kalaa nyt vain oikein.
Saiko Teppo kallaa? Joo, tuossa lompolossa oli kaikilla tärppejä, mutta Taimenia. jäänyt kiinni. Rautu. Okay. Aamulla kävin nakkumassa tuossa, niin käväsi ja uijahan rantaan saakka semmonen. Valkoiset eväänkäret siellä viipotti menemään ja nostatti vähän sykeet. Joo, siinä on kumpiakin. Mukava. Ai et. Kävikö uimassa? Kävi. Mäkin lähden uimaan. Joko ollaan aamukahvijulut? Tälleen tuulolla. Kiva nähdä sitten. Ensimmäinen pieni järvi meloskeltu eilen illalla ylitti ja nyt me lähdetään sitten kohti tuntematonta sarjajärviä ja jossain vaiheessa muuttuu vähän jokihommiksi ja hellekeliä on. Mahtavaa. Mutta ploosa helpottaa. Ploosa helpottaa. Mahtavaa olla kyllä tunturissa, ei ole sääski, aurinko paistaa, kalaakin on ollut jo vähän purullansa ja kaikilla aika 6/5 mieli, vai mitä? Joo, oli mukava herätä vihdoin kun heräsi siihen, että Samuel rupesi lauleskelemaan ja fiilistelemään, kun on hienoa olla erämaassa. Mut hei, ennen kuin lähdetään raahaamaan tai uittamaan kanotteja, niin mulla on teille pieniä tuliaisia. Otapa karrit kamera. Jaha. Yes. Keväämällä kyselin teiltä, että jos sais uutta puukkoa, niin minkälaisella olisi tarvetta ja jos siihen saisi vielä kaiverruksen, niin mikä siihen kaiverrettaisiin. Ja nyt meillä on tässä Martinilta kaikille uudet puukot. Juhallekin on sama, että Juha ei päässyt retkelle, niin jätettiin se tonne Muonioon. Ja sitten vielä yhteinen Fisketour filetti. Eli ei muuta kuin siitä katsomaan, että kaiverruksen perusteella mikä on kenellekin. Kylläpä näyttää hyvää. Tundra. Tää on meikäläiset. Ai että. Pohjoisen kade. Martini Finland Bushcraft. Mulla on hyvä mettäpuukko. Tosi kivan näköisiä. Mie jotenkin vaikka omalla. Menee tunturissakin tundra. Sopiiko tämä tähän kaavaan? Jos ei kuulisi ääntä, niin ei tiedä, että vedätkö sieltä jotain vai puolet. Takapero. Ei oo. Ei tajaa. Haneranne. Kyllä ne on viime vuonna saanut sen verran kivihommia, että yksi pikku kivi ei vaihtaa. Tuossa taisi olla tosi härkiä. Niin, että se oli tämmönen oja. Niin oli. Oli hyvä oja. Aika paljon helpompaa kuin maata pitkin. Ja se vesi vähän voitelee sitä kyllä. En tarkoituksella jättänyt, vaan ihan tarkoituksella. Allokko paattia keinuttaa. Rauhallista kävelyä. Ettekö jos toista kanoottia sanonut samalla? Olisi tullut ylileveä kuljetus, kun mä tiet on sen verran kaposia Saanko täällä. patauttaa? Onko? No niin. Tepolla on kala kiinni. Kyllä sen tietää, että ei siellä alamittaiseen ole kuitenkaan.
Ihan hyvä kala. Miltäs tuntuu? Rahautuu. Rauttu! Hehe! Alkaa maistua. Yes! Ai, come on! Vielä. Mahtavaa! Se on niinku... Mihin otti? Puukala. Otti tähän oranssiin countdowniin. No niin. Countdown Elite. Tää on ollut nyt soiva peli kyllä. Mulla saattaa olla semmonen toinen tyyppinen. Katsotaanpa mun pakkia. Mennään tonne Mie voin kyllä tällä. Tää on ihan hyvä. Mie vasta vaihoin. Hyvä Teppo. Teppo. Tää on kyllä hyvä, kun joudutaan pysähtymään, niin me lähdetään aika kovaa lipumaan. No niin, se on tupla päivä, mutta tupla ilo. Kohta lounaalle, hä? Kyllä. Eipä nakkaa, niin lähdetäänpä opaan ja menee. Kukas muukaan kuin Teppo? Näinpä. Se on aina Teppo. Miksi se on aina Teppo? Kaikki kalastaa päivän, mutta illan päätteeksi on Teppo, jolla on se kala. No, Samuelin kohdalla tehty tiukat säännöt, että Samuel saa mennä yksin heittelemään rantaa, mutta sillä pitää olla pelastusliivit päällä. Ei kovin huono paikka kalastaa tämä. Ei. Eikä edes kalat häiritse. Ui! Se loikkas tossa. Katsotaan iskeekö. Alkaa näyttää kalahommilta. Joo. Sieltä kuuluu haavi tutulta tiimiltä, jolla haavi ei tunnetusta ole. Ei, mutta tämäkin meni tällä sovelletulla Lapin miehellä, eli ylös vain. Nätti homma. Tämä on taimen homma täällä ja rautuhomma samalla järvellä. Mutta tarkoittaa, että punalihasta saatiin. Aika tommonen Se on se X-Light. Light Minno 05. No niin. Virteä väri ja Juu, ne on. Toi Teppohan sai kans sillä oranssilla. mukavan virteä kalaakin. Jaa, kuka se tämän perän rautukuningas joko saapuu? Mä en alko tossa kielen päällä olemaan makun päässä. Tuliko muita? Ei nyt tärpittä alko konkretisoitumaan. Se on kyllä komea toi punainen vatsa. Kiva yllätys, kun kohta raudut vähenee tai me yleistyy, niin Yes. no niin, laitetaan fiskiturviletti. Päästään korkkaamaan uusi Se videointi. toimii oikein. Ei vielä raudu. Parhaalla mahdollisella tavalla. Punavatsa se kanssa. Niin, mutta pitäähän se perkata ensin. No perkaa ensin. Sama kuin mulla. Se on kyllä kestävä repi. Saa aika monta kertaa heittää maahan kirjoinen. Oi. Kalasoppaa. Noin iso pala. Joo. Ai. Tässä on meillä Fish and Chips mallia Finnmark. Oi, että on hyvä. Katsotaan mikä tuolla. En tuu mitään tänne näkyy muuta. Op! Vähän portaasia tällekin reissulle. Jos tässä näkyy aaltoja tässä suvannossa, niin ne ei ole tuulen aaltoja, kun ne on kaloja. Aivan kuin Kattilassa tuolla. Kattilassa kotukiehuis, niin siellä taimenet ja raudut tulivat. Siellä oli muuten iso kala. Siellä katso kun nousee. Aivan mahdoton pärske käy tuolla koskessa. Tämä on kuulkaa kalapaikka, mies sanoo. Täältä kuuluu ilon hiihkahduksia.
Oli erikoinen tilanne. Ei siis sillä lailla erikoinen, että olisi mahdottomasti ollut kalaa siiman päässä, mutta siinä mielessä erikoinen ja ilahduttavakin tilanne, että oli mahdottomasti kalaa tässä joessa. Joo, tuossa pärskitti oikein. Huija pärski ja siis valehtelematta varmasti kymmeniä kaloja tässä niin kuin meni ees taas. Ja siiman päässä on aika mahtavia syöksyjä vetänyt. Jarru on laulanut ja pyrstöstä kiinni, se kertoo jotakin kalaan koon. Aika hyvän kokoinen taimi. Heititkö se tuohon niskaan? Mä heitin niinkö tuolta. Tuo mutka. Aikamoinen. Niin se tuli tosta. Huikee kala. Sen pikkuvipraksi. Mä luulin, että yllättävän monikin on ollut tämän kokoinen. Aivan upea paikka. Ai että. Oletteko nähnyt samasta kuvaa kuin tyytyväisestä miehestä? Nätti. Joo. Hienoa. Häh? Alkaa jokihommat parhaalla mahdollisella tavalla. Siis ensin tämä kokemus tuolla ja sitten vielä joku tarttuukin. Niin. Kyllä se menee. Pakkoko niitä pieniä kaloja aina on? Oi. Tässä oli mahtava esimerkki semmoisista paikoista, mitkä helposti saattaisi vaan mennä ohi. Mutta sitten kun niihin sattumalta tai tarkoituksellakin pysähtyy, niin ne saattaa palkita. Tultiin tämmöistä aivan pientä joen lirua, tämmöistä alkupätkää. Mikäli Karri oli lipunut tähän, heittänyt vieheen johonkin tohon, tommoseen ihan 2-3 metriä leveeseen joen kohtaan, missä on kuitenkin syvä monttu, mutta sitä ei välttämättä näkynyt, niin siitä toi taimeniski kiinni. Mä voitin saman värisellä tehdä tuolla. Oliko se pienempi malli? Pieni. Lapset vesipuistoon. Vesipuistossa surina. Oi, mitä vitsiä? Mitä se otti tosta noin? Just. Oi, mitä kaloja. Joo, just sanoo Mikael, että ei ole ollut sirkusta tässä nyt, 3,5 minuuttia. Joo, niin. Kyllä, nyt haluatko sitten Täräytti kyllä hienosti, joo, haluan. ottaa itse Voin ottaa, jos ehkä haluat. Ei oo. Hyvä, kun me punnitaan toista kalaa, toinen vielä kiinni. Kamaa, meikäkin avas pelin. Tärähti hienosti. Voin kuvitella, miten veti toi sun taina. Tän pystyy vapauttamaan, jos tarvet halutaan. Joo, meillä on siis 2 ruokakalaa. Niin, pitäisikö antaa tän mennä? Kun Karri on siinä kameran valmiudessa. Hommia. Hei, nähdään suvannolla. Nähdään suvannolla. Teppo siellä mietiskelee tuolla. Onko näkynyt kallaa? Joo, Teppo näkyy tuolla kaukana. En tiedä, onko se ollut kalassa vai onko se ottanut päiväunia, mutta Tepon tuntien todennäköisesti on ollut kalassa. Se on sitten ihan arvotus, onko se sieltä kalaa löytynyt. Tai mie veikkaan, että on löytänyt, mutta se on arvotus, että minkä kokoista. Tiedätkö Samuel, mistä tietää, että joessa on hyvä taimenkanta? Joo, siitä tietää, että kalat vilistelee tuosta nilkkojen läpi. Joo, läpsyttelee välillä jalkoihin, kun kahlaa kanootin kanssa. Aika paljon on pientä ja vähän isompaakin taimenta tässä matalassa virrassa.
löysä monttu te. Se vaan siirtyy se vaivu. Jatka eteenpäin. Kyllä vähän teki meni tuohon pompata. Katso kuinka kummasti kerkiää. Suolakalana vai paistiko? Taas meidän uusi filetti heti kunnolla hommiin. Joo, on mukava fileoekko, jolle sinttejä. Sit on punainen liha aina siistin näköistä, kun ei oo hetken näe. Harvoina veneessä ilmestystä siinä on kyllä. Molemmat tykkää Uuno ja Teo. Samanlainen Uuno. Tänään meillä valmistuu teriaki kallaa. Aika mielenkiintoinen. Teriaki Taneli. Ei kun näyttää hyvältä. Harmi etten pääse niihin käsiksi. Ainoa mikä toimii. Vibrato. Rafti lähti tuulen mukana, niin laitettiin Samuel perään. Kyllä se, kato vähän vaan puskee eellä sitä nyt. Toi on ihan kuin joku pelastuslautta. On se! Hei! Joo. Niin tekki. Täällähän käy soutukunta. Oi että siellähän on vihreä oikein frisbee-kentura. Ottako te sen sarjan Norjaa ristiin kanssa? Sama just se. Joo. Teppa sai äsken kalaa ja tai silloin aiemmin ja sanoi, että luuli väsyttävänsä isompaa. Mä luulen, että mulla on vähän sama tilanne nyt. Siis. Vähän kokoinen. Joo, isompi se on kuin miltä se ihan aluksi tuntui, mutta Ne vain suolakallaa. ihan hieno. Suolakallaa. Hieno ruokataimen. Joo, täpsin se veti poikki. Jokimelonta on tosi hauska. Mutta vettä voisi olla vähän enemmän. No miten se? No mä otan tuon perhon, mutta en ota vaihtoperhoja. No otan vaihtoperhot, mutta... Onpa viha-asia säästä. Joo, ne illalla tulee. Ensin tulee mäkärät, sitten tulee sääsket. Päiväsaika ei onneksi ole mitään. No liha. Säski. Mikael kerkesi tonne vähän alemmas. Teltot on laitettu valmiiksi, käydään pienellä iltakalaretkellä. Kyllä näin on. Joessa ei vielä ole hirveästi vettä, sai aika paljon kahlailla. Mutta tässä se hiljalleen joki taas kasvaa, kun alaspäin mennään. Samoin kalan koko. Vai mitä? Kyllä, kyllä. Katsotaan mitä ilta meille tarjoaa. Suunta on tuonne päin. Aika hyvää maastoa kävellä. En mä tule takaisin telttaan enkä molemmilla on 50. Sulkalaarasiassa on vielä tilaa. Oliko siinä? Joo. Lähdetään nukkumaan. Nyt on pojat suuri hetki, on suolakala sinne saapunut.
Saatos niin kuin suolan mailla. Toiseen erämaa-aamuun on herätty ja tästä aika rajusta helteestä huolimatta niin meidän kalatilanne näyttää ihan hyvältä. Se on suolakalapönttö ensimmäistä kertaa. Ei nyt täyttynyt, mutta suolaantunut. Saamaan leivän päälle vähän makosaa. Ja ai että kyllä fiilistellään tällä helteellä noita meidän telttaratkaisuja. Läpiveto. Ei tarvi sateesta murehtia, niin jätimme ton hupunkin tuosta laittamatta. Niin aivan pystyn nukkumaan pitkään. Joo, ei oo tarvinnut hikisenä herätä. Mutta se on kyllä hämmentävää, että kun tulee aamulla teltasta ulos, niin pelkissä boksereissa pärjäisi. Se hyvä puoli tässä on, että täällä ei ole kyllä tälleen päiväsaikaa yhtään tai lähes yhtään. Joo, tuuli on onneksi Meidän puolella. meidän puolella, että iltaisin saapuu vasta mäkään. Jaha, täällä akvaariossa joku kala uipi. Onko se? Minkälainen homma se Mikaela? No taimen homma tämmöisellä lompolo pikku loppuliuulla tässä. Joo, tähän tultiin 4 apa jäi tonne ylemmäs kuvailemaan ja on nämä kalapaikkoja kuitenkin. On kuitenkin. Jaha, siellä on taas kalahommi. Tämä on hyvä lontto tässä meillä. Se on kyllä melkein rannalle otettava. Tule kanssani taimeni joutuin, tule kanssani rannalle. Oh. Semmonen. Mukava ruokakala. Ja ihan mukava siiman päässäkin. On. Mööre silta. Mustana. Siltä oli aivan mahtava paikka, kun upottaa tuohon lusikkaan. Ja sen tietää mitä sitä se on. Hieno väritys kyljessä. Täällä on kuule vaikka kuinka. Ja tässä pyrstopalaa. Olipa hyvä. Ei ole karni. Menee aivan tuommoisena. Karri, mitä meillä tänään valmistui? Tänään meillä valmistuu semmoista soijan alalajia kuin sashimia, eli Kahvissa dipattua. vai susin alalajia vai soijan? Kahvissa dipattua taimen. Joo, tässä on 2 vaihtoehtoa, eli tommonen raaka taimenfilee pyrstopala ruodotonta hyvää kallaa, ihan tuolta suoraan 3 minuuttia sitten pyydettyä. Täältä löytyy soijakastiketta kupista ja sitten vaihtoehtomiehille, kuten Samuelille ja Tepolle löytyy tästä sitten tumma pikakahvi. Se on tässä pikakahvi, kaipas pikkusen suolaa. Mä olin vaan selin tuohon ja mettä jää tuossa kun se soijia kyllä. Samuel vaan nauraa, mitä nyt sanaa suusta. Ei kiitos. Vähän kuiva meidän joki. Mitä? Vähän kuiva meidän joki. On tässä vettä. On, mutta vähän kuiva. Joo, vesi on aika paljon odotettua tai toivottua matalammalla. Ei ole hirveästi kanoottimahdollisuutta, elontomahdollisuutta eikä myöskään ihan hirveästi noita kalapaikkoja.
Sitten kun semmonen vähän syvempi monttu löytyy, niin se kannattaa etukäteen käydä heittämässä. Ennen kuin lasketaan kanooteilla päälle. Tässä on Älä vie meidän vesiä. juomapiste ja välihaastattelupiste. Joo, kiitos. Miten kilpailu sujuu? Olosuhteisiin nähdään, niin pikkuisen tämä keskinopeus on tässä tippunut, mutta tosiaan olosuhteisiin nähdään ihan hyvää, että ollaan päästy semmoiseen karkealta 700 metriä tunnissa etenemisvauhtiin ja haastavia paikkoja, että putkia tulee, kiviä on, mutta eteenpäin mennään. Nukutaan ja mennään eteenpäin. Te saavutatte kärkiryhmää sen verran väliaikatieto. Kyllä. No ihan tossa muutaman montun takana. Joo, se on tuossa rantajäskö epäkäs lihaksi aina välillä paistaa tuolta kummun takaa ja antaa vähän motivaatiota edetä, että kyllä tässä vielä kaula kurotaan kiinni. Nyt jatkuu. Kiitos. Hop. Kato, oikein kurvi. Mitä meillä tänään valmistuu? No kuule, tänään valmistuu rakkaan vaimoni reseptiikalla, tai ei ehkä reseptiikalla, mutta keksimää tai löytämää kanarisottoa. Sama ruoka, mutta sydän puuttuu. Arvatkaapa mikä hetki. Sininen. Punainen hetki! Ei kukaan arvaa. Jaha, vähän vasemmalle. Saavuttiin leiriin ja erikoinen tunne, kun pistettiin untuvatakkia päälle. Et tällä retkellä paljon tarvinnut vaatetta lisäillä. T-paita on riittänyt melkein iltaan asti, mutta on mukavaa vähän lämmitellä. Tästä se vissiin alkaa hieman viilenemään tää viikko, mutta katsotaan, ei se nyt ihan kovin kylmäksi pidä mennä. Tai pitäisi mennä. Kiitos. Suunnitelmana on tässä, kun nyt ollaan ruoka nautiskeltu, niin lähteä tuonne viereiselle järvelle. Ja en tiedä vielä, oliko idea ihan kanooteilla lähteä, mutta ainakin jollain tavalla lähdetään koluamaan sitä. Kanoottiretki etenee askel askeleelta. Mikael tulee kahden vavan kanssa. Mikael sanoi, mä lähden lepäämään. Kohta tulee kahden vavan kanssa takas. Kymmenen, nyitoo, kaatoo, kootoo, netoo, viitoo, kuutoo, seitoo, kasitoo. 18 nää tästä. Missä ne? Tossa ihan keskellä. Vähän niinku viivoja tuomassa. Möllöttää tossa pohjassa. Joo, ei niillä kiinnosta mitään. Kato, vähän lahti, mutta ei. Kato, no on toi vähän pienempi lahti. Ne lähti sitä karkuun ja sitten ne kaikki tuli siihen asemoitu ihan siihen samaan paikkaan. Hauska. Tää on tuolla parkissa, aivan niin kuin koululaiset jonottaisi ruokalla.
Ja tästä ne kaikki niitä lähti pois ja nyt on ihan samaan paikkaan. Tässä ei ehkä tää pudotus näy, mutta olisiko tässä joku 8 metriä? 8 metriä ehkä tästä kielekkeeltä tonne veteen. Voisiko sanoa, että ei ole syöntipää? Tois siinäkin jännitystä, jos se iskee tästä. Siellä kiehuu oikeasti noit. Siellä on ainakin 20. Siellä olisi 50 taimenia jonossa. Hieno paikka kyllä. Ei ole kaikkein helpoimpia kaloja saada tarttumaan. Se näkyy niinku useampi iso tai isohko taimen vähintäänkin. Pyörii tuossa montussa. Ottaa semmoisia jänniä spurtteja, jotain niinku 50 metrin spurtteja ympäri. Nyt, stoppi! Nyt! Ei liikahtanut. Kävi katsomassa kuitenkin. Pieni pienet kävi katsomassa. No niin, Opatolla koitti heittää jotakin tasuripilkkiä tonne kaloille. Eihän ne semmosen nuo taimenet. Me tässä Samuelin kanssa oppaina sitten sanoo, että mistä se oranssi vibraksi, niin rupeaa se kalata. Nyt jos tarttuu, niin vuosisadan kalastusopaspalkinto. Nyt onko kalaa tarttu. Vibraksi kaloille. Ei taida olla ihan se mitä haettiin. Ei, mutta kalaa tuli. Säikkökö ne muut? On siinä vielä paikalla. On. Ota se pikku kala sitä. Oliko tää merikalastusta vai tuota? Teppo. Mulla tulee vahva flashback tästä paikasta. Oletkin joutunut joskus heräämään aamulla. Uniltasi jonkun taimenen kuvauksen vuoksi. Joo, yleensä meidän reissut suuntautuu aina aika lailla tuntemattomille uusille vesille, mutta tällä kertaa vähän sivutaan vanhojakin seutuja. Tässä nimittäin muuan nuori Teppo on joskus jonkun ihan komean taimenen saanut. On hieno kala. Yes! Ai. Onpa pulskakala. Mahoto. Ai yes! Ja jos oikein muistan, niin ton törmän päällä niin Samuel housujaan nostellen niin juoksi teltalta unenpöppärässä katsomaan. Ei taida tänään osua samanlaista. Nukkumahommi. Täällä sitä vaan taas mennään. Vähän melontahommia. Aika hienossa kanjonissa painetaan. Kävelläänkö tästä heittää? Joo. Tuossa eessä on muutama aivan loistavan näköinen kalamotto, missä eilen oltiin just heittelemässä näyttäytyviä kaloja tai näkyviä kaloja. Ja kyllä täälläkin kuule Mikael nilkkojen alla aika lailla pyörii näitä taas. Siinä oli monta kalaa.
Ui vitsi, mikä iso. Oli kyllä iso se. Ennen se säkkinyt poikaa, että jää tohon puuliin. Se yksi. Karre! Joo. Tää on hommat ja. Teppo vetää taustalla kalaa. 5-7. Teetään kuitenkin kanootin takana. Leirit on taas purettu. Meillä oli alun perin tarkoitus, että ainakin jossain kohtaa voitaisiin pitää parin yönkin leiri, mutta tämän veden mataluuden vuoksi niin tämä meidän matkanteko on aika hidasta, niin ei ole nyt varaa. Ei, siellä muuten näkyy taimenia, menee teidän eessä. Ihan hyvän kokoisia taimenia. Selvä. Kuulemma näkynyt pitkin matkaa, ei jaksa. Niitä on 2-3 päivää tässä nyt näkyy. Ei sitten, ajattelin, että jos olisi ollut tarvetta. Ettei tätä kiinnostaa vielä kalastaa niin. Niin, jatketaan tästä matkaa. Mä oon tässä alkupätkän kantanut taas raftia, niin sai vähän kuvattua ja pojat melonnut tuolla alempana. Komeita paikkoja kyllä. Onneksi vesi pikkasen edes lisääntyy, että saa nyt varmaan raftin itsekin laskea. Ei tarvitse tällaista melontavaellusta mennä pelkästään kävellä. Kesä tänne tuli takas. Aamulla oli viileä ja varsinkin viime yönä oli semmoinen mukava viileä. Nukuttiin melkein 11 tuntia kaikki. Ja ilmeisesti oli raahaamisesta vähän unen tarvetta itse kullakin. Nyt taas kesäinen keli ja matka jatkuu. Oi, siinä meni iso. 45. Siinä meni taas yksi perhekunta, semmonen 7-8 sisarusta ja ampaa. Täällä kaloja on hyvä. Tällä vaelluksella meidän vierasioiden sisältö on näyttänyt pikkasen eriltä kuin aiemmilla fisketuureilla. Ei sen vuoksi, että niissä aiemmissa vieheissä olisi ollut mitään vikaa, mutta aina mukava päästä kokeilemaan vähän uuttakin. Eli tällä retkellä meillä on meidän viherasiat on koostunut Rapalan vaapuista ja Rapalan vieheistä, joita on sitten täydentänyt Blue Foxin lipat ja noin Möyräsillan lusikat. Mä oon nyt koonnut tuohon esimerkinomaisesti about kaikista malleista niin jotain esimerkkivärejä. Ja vieheet tulee sitten tietysti aina paremmin esiteltynä itse kalastustilanteessa. Eli tässä kun retki etenee, niin niitä varmaan vilisee siellä kuvissa. Onko keitto? Ei, se on hyvä. Aha. On se hurja. Koppi. Nyt voi kyllä sanoa, on se hurja. Nyt on Samuel kuin Daniel Craig. Anniko Uno Turhapuro? Näyttääkö hyvältä? Viimeisen päälle. Meillä jäi kaikuluota ja sitä patteria kotiin, niin pitää mennä näillä luomumeiningeillä sitten. Analogi meidän hommissa. Erikoinen tunne, kun joesta on vettä. Joo. Sain kalan videolla. Aika varma, että sain kalan. Näkö vähän himmoina, mutta... Okei. Mä oon aika varma, mulla ei ollut laseja, mutta siinä meni sellainen hahmo mun eestä. Roksi vaan läksi. Pikkusen lisää. Matkon täytyy. Siellä Teppo heitti loppuliukkuun vähän
uistinta ja sitten rupes mulina käymään ja huuettiin, että tuleeko joku haavin kanssa. Teppo on kalamies! Ei Teppo pieniä pyyä. Jaa. Mitä on tapahtunut? Hyviä hommia. Äsken tuntui, että nämä vain mulia eikä millään ota ja vähän henkäsin, niin yhtäkkiä 2 peräjälkeen. Ja tultiin semmoiselle paikalle, missä oli vettäkin jonkin verran. Ja alkoi olla se lounastaika päällä ja lounastaukokin lähellä. Saatiin Tepon kanssa ruokakala. Nyt on niin lämmin vesi ja vettä niin vähän, että myös tämmöisiä vastuullisuuskysymyksiä jonkin verran pohditaan tässä. Että ei vapautella kaloja, että otetaan se mikä tiimi tarvii ruuaksi. Ja se on hyvä silloin. Se on. Kattokaa mikä hirveä taimen tuolla ui. Aivan jättiläistaimen. Nyt äkkiä Perho. Teppo. Opalle. Opalle. Ja opalle. Ja laitetaanko kookosta? Kyllä, kiitos. Herralle. Tänään on ruokana kookosnuudeli taimet. Olkaapas hyvä. Kiitosta. Ja nythän on niinku, jos ruoka voi olla lähiruokaa, niin nyt on lähiruokaa, kun Kiinasta tulee. no, meinasin just sanoa, että se ei koske... Lähiruokien lähiruokaa, joka Kiinasta. No mutta jos puhutaan kalan osalta, niin kalat saatiin tuosta ja nyt ne on tuossa. Älkää vesittäkö mun Nyt jos on lähiruoka. lähiruokafiilistelyä. On lusikkaa näkyy. Mitäs siinä leirissä? Tässä leirissä on kyllä sama meny. Täällä on pöntöllinen mäskiä, eli munatuut, eli taimensoppa ilman munaa. Mutta kookoksella kuitenkin. Ei, nyt on taas. Nälkämausteena vielä. Nälkämausteena. Joo. Ja tällä varmaan nälkä vähän siirtyy. Kyllä se siirtyy tuonne kuitenkin alemman lompolon alaosaan. Sultakinko hävis lusikka? Sinun lusikka on tuolla. lusikka on tuolla. Se on noitten keittölusikkana, mutta onko täällä semmoista ornanssia? Mulla on täällä lusikka. Kohti leiripaikkaa. Kohti leiripaikkaa. Tänään on ollut aika muikea päivä. Saatiin herätä sen pilviseen keliin. Ja sitten yhtäkkiä tulikin ihan sortsikeli ja nyt tuli taas pilvistä. Ja taas ollaan raahattu vähän venettä ja nyt ollaan sitten vähän meloskeltu ja täältä järveltä kalasteltu. Ja ihan hyvin tuloksia. Ja hyvin mieli. Ja suunniteltu leiripaikka näkyy jo edessäpäin. Siellä on taas kala kiinni. Hyvin vetää. On hyvä. Aivan mahtavaa tämä möörä. Tämähän nyt. Hieno kala. Ja Mitä jos minä sanon? Taitaa olla riisiä ja taimenta meillä illalla tarjolla. Ihan sen makusta hommaa. Lähiruoka. Japanilaista vehnäjältä. Nyt minä menen ainakin rantaan. Nyt mulla loppuu. Nyt. No niin! Kamera laula. Oi järkyttävä. näistä Samuelin eleistä ei aina pysty sanoa, että onko se oikeesti iso vai ei. Mutta ei se ihan mini ainakaan ole. Akku vilkuttaa loppumista, keretäänkö saada?
Ai, onneksi riitti akku. Loppuu minä hetkenä hyvänsä. Niin nyt lopetetaan. Ai. Joko saa lopettaa kalastuksen? Lopetetaan. Se on Samvaiskin päässyt poseeraamaan. Joo, joskus kerran 5 vuodessa. Kattokaa, tässä on kuule tämä Jarmo-Matti Wanderin. Millä tuli tähän mennessä. Ja sitten kuule, kun nämä on syöty ja köllötelty vähän kuntalla, niin sen jälkeen voi haastajat lähteä haastamaan. Mutta tässä se nyt toisi. Ihan näppärä. puolimetrinen kuitenkin. Hieno kala. Mitä se muuten tuli? Suosikki viehellä. Niin, smörungen. Joo. Mikael, no, panko jauhoja? Pankkojauhoja vähän sen tuohon kalankylkeen. Tulee rapea pinta ja kyllä se maittaa. Mä katsoin tuolta kauempaa, että olette sokeria laittanut. Siitäkin tulee makea, jos laittaa sokeria. Joo. Ottaa nyrkillinen suolaa, niin siitä tulee makea. Tunturitaimenta Tunturijärven rannalta tämmöisessä kesäillassa. Onko parempaa? Tämä sopii miettiä. Siinä plopsautti, katsotaan plopsauttaako kohta Mikaelin perhossa. Vähän kranttoja on kalat ollut, aika kohdalle on pitänyt osua. Nyt olisi kyllä kamerakulma kohdillaan, jos vaan terppäisi. Ei kun plopsauttaisi. Plopsauta nyt, plopsauta nyt. Ottaisiko se vielä uudestaan? Yes. Sain! Otti uudestaan. En tiedä onko iso, mutta työvoitto. Luovutinkin jo kerran. Meni siimat niin monta kertaa sotkuun. Tää oli tämmönen mun henkilökohtaisen kalastuselämän työvoitto. Nimittäin toi rannalta perhostaminen on mulle yleensä sellainen murheenkryyni, kun aina saa siimat sotkuun ja se jossain vaiheessa alkaa turhauttaa. Nämä vaivaiskoivut on kyllä perhokalastajan vihollinen. Aina joku solmuu. Se on kyllä huono tässä. Musta tuntuu, että aina jos mä heitän rannalta, niin suurin osa ajasta mulla menee siihen, että mä selvitän solmuja. Eiköhän se ollut meikän perhostus siinä. Mä haen virvelin, niin mä osaan heittää perhoa. Nyt meinasin jo lopettaa. Sä ajattelin, että kokeillaan ne vielä. Laitetaan uusi siima, laitetaan uusi perho ja kokeillaan hetki. Ensin nousi ohi perhosta vähän tai saattoi osuukin, mutta ei ollut vastaisko kohdalla. Ja toisella jäi kiinni, sain perhon samaan paikkaan. Semmoinen aika lailla standardi koko, ehkä vähän standardi isompi tältä järveltä. Tuntui kyllä hienolta tähän iltaan. Hansille terveisiä. Klinkkiin tarttu. Ja nyt rohkeasti, anna mennä. Usko. Oi. Oli se tarpeeksi pitkä. Ei olisi tuo toinen mennyt. Tänään toteutin pitkäaikaisen haaveeni ja sain perhoraudun. Eikö, Tammukas? Se oli hyvä. Minkälainen ilta meillä oli? Mahtava ilta. Pannukakkua, räiskälettä, plättyä, ohukaista. Mikael. Oli taimenilta Taimenjärvellä.
Oli kyllä otilla. Oli. Ja vähän illalla sitten näytillänkin ja opahan se vetäisi ässää hihasta viime hihassa ja pisti Klinkhammeria siiman päähän ja tulos näkyy suolakalapöntössä. Teppokin on tyytyväinen, kun suolakala rasian kansi ei meinaa kiinni mennä. Kyllä se on. Onko meillä reissu puolessa välissä? Onko jo yli? Aika vähän. Vähän yli on. Vähän riippuu varmaan miten tulkitaan. Tällaisten päivien jälkeen, kun tuolla raahataan kairassa kanoottia, niin kiitollinen mieli. Kyllä. Teppo kurkkaa sekin vielä, niin näyttää se kuvassa. Terve. Hieno ilta, hieno päivä. Haluatko laittaa terveisiä? Vatta täällä taimenta eikä tässä aamuna sitten suorakanan väriin. Näin tunnelma. Iso kiitos videon katsomisesta. Jos haluat olla mahdollistamassa tulevia videoita, niin verkkokaupan lisäksi onnistuu nyt myös vapaalla jalalla jäseneksi liittymällä. Liittymismaksua vastaan saat etuja ja lisäsisältöä ja oot ennen kaikkea mahdollistamassa kanavan sisällöntuottoa. Arvostan tosi paljon, jos haluat harkita mukaan liittymistä. Lisätiedot löydät osoitteesta vapaallajalalla.fi/liity.